Tervehdys. Siinä olisi 3 kilosta jauhelihaa tehty. Lihapulli oli jauhelihan tarjouksessa 399 kilo, niin tuli otettua 3 kiloa tehtyä lihapulliin. Ne lähtee pakkaseen, ne lyödään vakuumiin. Niin ne on ihan hyviä siellä. Ottaa sieltä aina annosmäärän. Ja siitä lähtee tommonen piirakka iltapalaksi. Taikina on ihan tommonen, että siinä on purkki kermaviiliä, kananmuna, 2 teelusikallista leivinjauhetta ja 2,5 desiä vehnäjauhoa. Ja sitten laitettu tuohon piirakkavuokaan. Sen takia se on tuossa pellillä, kun sen tietää, että se voi tulla yli. Mutta ei mitään, tehdään toi täyteen ja laitetaan se uuniin. No niin, ja täytteeksi sitten tulee tämmönen, että siinä on 4 sipulia keskikokosta ja 1 purjo, tai puolikas purjo. Ja ne on paistettu pannulla pikkasen ja sitten mä pistin desin siihen pannulle vettä, että ne pehmenee silleen. Niitä ei ole keitetty eikä muuten tehty. Ei muuta kuin täytteeseen 2 kananmunaa. Olisi tietysti hyvä rikkoa johonkin kippois, näitä tulee pilalla, mutta riskillä mennään aina. Ei ne mihinkään ollut mennyt. Sitten purkki kermaviiliä. Sinne. Tässä välissä voi vähän sekoittaa jo. Sitten pistetään Oho, nyt meni aika reilusti. Aromisuolaa. Sitä sinne. Aromisuolaa, joo. Sitten ton verran sitruunapippuria. Sitten laitetaan kuivattua persiliaa. Ton verran murskataan sinne, menee pöydällekin. Joo, tää keittiö on sen näköinen taas, joku täällä on kokkailu, mutta joutuu siivoamaan. Sitten on jäänyt edellisistä kokkauksista Raikkarin Emmentaali juustoraastetta. Niin se loppujämä laitetaan tonne ja samanlainen tommonen mozzarella juustoa. Raastetta on jäänyt ton verran, niin ne laitetaan sinne ja nyt sekoitetaan. Eipä se muuta kaipaakaan. Eiköhän noilla tuu ihan hyvä. Sitten vaan levitetään tohon. Täytettähän siinä näkyy olevan, mut silleen sopivasti. Noin reunoihin asti ei kannata laittaa, se turpoo toi taikina sieltä hyvin. Sitten tulee semmoset kivat reunat sitten. Noin. Ja 200 asteessa puolisen tuntia suunnilleen. Niin katsotaan sitten lopputulosta. Ja tuossa välissä laitetaan, lihapullat on jäähtynyt jo, niin ne laitetaan vakuumiin. No niin, ja nyt lihapullia sitten vakuumiin. Mulla on tommonen joku halppa Lidlistä ostettu toi Silver Crestin vakuumikone, mikä on ihan ajanut hyvin asiansa. Sitten mä oon tehnyt, mulla on sitä tai miksi tätä sanotaan, niin kalvoksi pussiksi, niin sitä rullina, niin mä oon
sen jo ton toisen päälle tuolla saumannut tiiviiksi. Ja nyt laitetaan lihapullia tänne. Pussiin. Tommonen sopiva annosmäärä, mitä tarvii aina kerralla. No ei tohon laiteta enempää, kun ei toi pussi nyt on niin iso, mutta voihan niitä ottaa sit 2 aina tuolta. Sitten laitetaan tohon vakuumointikoneeseen ja pistetään pörisemään kone, niin se vetää ilmat pois ja tekee tiiviin sauman, niin säilyy tosi hyvin. Tälleen mä laitan kalojakin ja muita tonne pakkaseen. Nyt on valot, niin se on valmis. Siinä on näppärä paketti. Ja menee pieneen tilaan tuolla pakkasessa. Ja säilyy paljon pitempään kuin noin. Jos laittaisi pussissa tai jossain rasiassa. Voihan tosta toisenkin vielä. Elikkä pussiin vaan ja lihapullia sinne. Sopiva määrä. Mikä onka sitten. Voihan niitä ottaa sitä aina sieltä vaikka 2 pussia. Näistä tuli vähän pieniä nyt tehtyä, mutta säästettiin. Tai yritin säästää kun ei oo paljon kalvoa enää. Sais nää laitettua. Eiköhän toi on ihan hyvä määrä. Ja sinne vaan ja no, nyt siinä joku häikkäs ei vedä sitä kunnolla. Ilmoja pois, sieltä kokeillaan uudestaan. No niin. Tää on aika herkkä tää kone, jos se on vähän rytyssä toi tuolla, niin se ei saa sitä imettyä ilmoja pois. Mut tälleen. Sitten kun sulla ottaa pakkasesta aina näitä, niin tää on melkein yhtä hyviä kuin just tehty. Mutta ei mitään, katsotaan kun tuo piirakka tulee uudestaan, niin mä jatkan näitten tekemistä. No niin, se oli se puolisen tuntia siellä uudissa, vähän vajaakin ehkä. Ja nyt se on vetäytynyt sit vähän aikaa siinä, jäähtynyt. Niin otetaan sit, mistä tosta on hyvä. Ehkä saisi olla vähän vielä jäähtynyt. Otetaan makutestiin nyt tästä jo. Tää mennään parempaa kun tää jäähtyy. Ton näköistä. Aika hyvän näköistä on joo. Maku on kohdillaan. Kyllä maistuu se juusto ja sipuli on just semmoista niinku, että ei oo yli kypsäksi vois sanoa. Että siinä vähän niinku tuntuu puremaan. Kyllä. On hyvä. Mut ei mitään. Palaillaan taas seuraavissa videossa.